No niin, missä ne sammakot on? Puhutaanko se ensin rahasta? Ei, se oli vitsi. Tuollahan ne on hallissa. Oho. No niin, mitä sanot? Eikö se olisi aika mukava lisää hupimaailmaa mitä? Kyllä. Mutta pikkusen on peltoon ja passiivisen olosta porukkaa. Niin. Vähän saisi vauhtia olla. Pojat, ruokaa! Yes! Mitä sanot? No. Tehdäänkös kaupat? Sanotaan näin, että yhdellä ehdolla. Opetat niille jotain temppuja, vauhtipyörää ja semmoista. Onnistuuko? Niin, eiköhän onnistu. Olisi parempi onnistua. Joo. Täällä osat niille ruokaa. Ja Iivari, tämän homman on sitten parempi toimia. Tai... Joo, toimii.